Moi, minä olen Sanna ja minä ajattelin kertoa itsestäni jotain, että minä alan tekemään niinku YouTube-videoita ja minä olen vähän muuttunut niinku profiilikuvan suhteen ja kaikkea tällaista. Minä olen viime aikoina ihan kauheasti muuttunut. Tälläkin viikolla minä värjäsin hiukset, että minä en ole enää koko blondi ja tällaista. Sitten minä olen päässyt yli muutaman syömishäiriöjutun ja tätä rataa. Ja minä ajattelin, että minä voisin alkaa täällä kertoa kaikkia minun asioita, jos teitä vaan alkaisikin kiinnostamaan. Ja minua ei haittaa, vaikka te haukkuisitte minulta aivan paskaksi ja tätä rataa, koska minä olen kuullut sitä niin paljon. Mut laittakaa tuonne jonnekin kommenttiin, että minä voin niinku tehdä toisenkin videon, että minä saan tietää, että mikä on seuraava videoaihe ja tätä rataa. Että se olisi ihan jees. Mä tiedän, että mä en ole mikään hehkeä, enkä tätä rataa. Mutta minä yritän aina parhaani olla hyvän näköinen ja tälleen. Vaikka se ei hirveämmin onnistu ja tätä rataa. Anteeksi, että minä koko toista, mutta sille minä voi minkään. Sitten minä voisin kertoa sen tällä hetkellä, että minä asun 2 eri paikkaa. Minä asun Miehikkälässä ja sitten minä asun Lappeenrannassa, että minua voi törmätä siellä. Sitten minulla on muutakin harrastuksia, että minä esimerkiksi piirrän, minä kirjoitan tarinoita, minä kirjoitan omia biisejä, minä soitan musiikkia, että minä soitan bassoa. Sitten minä luen tosi paljon, sitten minä katson animea, sitten minä luen mangaa, aforismeja, sanoinkohan minä sen aivan sama. Mutta kumminkin, ja sitten minä tykkään tosi paljon niinku lukea muiden kommentteja. Sitten minä tykkään päivittää minun Facebookiin. Aina siitä tuli mieleen, että minulta voi lisää Fases kaveriksi, jos haluaa. Vaikka se on aika epätodennäköistä. Minulta löytää sieltä nimellä Sanna Kristiina Mattinen. Mä voin sanoa sen, että minä en näytä miltään hehkeltä siinä profiilikuvassa, mutta sille ei voi minkään. Ja apua, en tiedä mistä minä kertoisin. No, minä opiskelen sisustustekstiiliartesaaniksi tällä hetkellä. Ja mun mielestä se on aika mielenkiintoisia tälleen. Ja mä voin sitten jossain myöhemmissä vaiheessa vaikka kertoa minun elämästä. Jos te haluatte vaikka tietää jotain, että ihmissuhdeasioita ja tällaisia, että miten normaalisti menee ja sille. Että kysykää vaan. Ja multa voi kysyä myös niitä asioita, että mistä minä tykkään ja mistä minä en. Minä kerron ne ihan mielellään, koska minä olen tosi avoin ihminen. Mutta tämä oli tässä ja toivon, että te tykkäätte tästä ja laitatte paljon kommenttia, että minä saan seuraavan videon.